tarkastaja Ankkardo ilmeisesti syntyi jo, alkoi se jo näinä opiskeluaikoina tai ainakin ilmeisesti pian sen jälkeen. Ja koska me ollaan juuri saatu hiljattain suomeksi albumi, jossa kootaan näitä aivan ensimmäisiä lyhyitä Ankkardo-tarinoita, niin kysyn varmaan usein esitetyn kysymyksen, että miten tämä hahmo oikein alun perin syntyy. Bien, donc j'avais été en quelque sorte engagé par la revue À Suivre, qui était une revue à l'époque un peu d'avant-garde, qui prenait justement une littérature plus adulte en bande dessinée. Et moi, il m'avait demandé de faire des pages d'humour entre les grandes séries vedettes du moment. Et donc j'ai cherché ce que je peux bien faire. Alors j'ai regardé d'abord ce que je savais le moins mal dessiné. Bon, c'était les animaux, donc je vais faire des histoires d'animaux. Et puis je vais faire une parodie de roman policier. J'ai fait vraiment le minimum de ce que je pouvais faire. J'ai fait une parodie de roman policier parce que ça me paraît assez facile à faire et assez drôle, une source d'humour. Et puis j'ai essayé de parodier aussi Columbo. Voilà, donc ça, et j'ai cherché, j'ai fait 2-3 bandes dessinées qui n'ont pas marché. Puis voilà, j'ai fait ça, et j'en ai fait une deuxième, une troisième, et puis voilà, ça s'est fait comme ça, assez naturellement. J'aurais pu très bien faire autre chose, autrement, mais bon voilà. Le hasard a fait que ça a été Canardo. Eli hänet oli kun pyydetty tehdä sarjakuvia lehteen, siis Avantgarde-lehteen, joka niin keskittyy sarjakuville tarkoitettu aikuisen nimeltään À Suivre. Ja alkuperäisesti, ja siis hän katsoi vain mitä hän osasi, että hän osasi piirtää eläimiä, niin siitä tulee niin kuin, nämä henkilöt tulee olemaan eläimiä. Ja sitten niin kuin, tavallaan konseptina niin hän keskittyi sellaisiin asioihin, mitä hän tiesi melko hyvin. Ja sitten on aika helppoa niin kuin, tehdä parodioita just tämmöisestä niin kuin noir-literatuurista. Ja sitten se niin kuin, lähti sieltä menemään. Ja sitten ensin hän koitti tehdä pari semmoista niin kuin sarjakuvaa, mutta ne ei oikein toiminut. Ja siis alkuperäisesti ne oli tarkoitettu olla niin kuin lyhyitä pätkiä, mikä on niin kuin isompien niin kuin sarjakuvien välillä. Niin sitten niin kuin, ensin hän koitti pari, joka ei toiminut, sitten tämä Canardo syntyi ja sitten sieltä sitten se alkoi. Mä luulen, että erityisesti meillä täällä Suomessa sarja on suosittu sen takia, että meillä Suomessa on pitkä Disney-sarjakuvien harrastamisen perinne, niin tää ryppäävä ja tupakkaa polttava Ankka oli sellainen hauska ja sopiva ajatus meidän sarjakuvamaailmaan, mutta mistä se Ankka tuli alun perin hahmoksi? Onko se vaan sattumaa vai oliko siinä jotain Disney tai jotain muuta yhteyttä alun perin? Je crois que tout le monde a été nourri par Disney, donc personne ne peut dire je n'ai pas été influencé par Walt Disney. D'autant que parfois on essaie de ne pas regarder les dessins de Disney, mais si je regarde les dessins de Franquin par exemple, il était influencé directement par Walt Disney. Et donc parfois on est influencé par quelqu'un qui était influencé, par quelqu'un qui était influencé, et ainsi de suite. C'est souvent des suites d'influences qui nous imprègnent et qu'on ne domine pas. Alors évidemment Walt Disney qui n'a pas été influencé. Mais moi ce que j'adorais dans Walt Disney, c'est quand on commençait à pleurer. Parce que j'étais toujours intéressé par la dramaturgie, même la dramaturgie facile de Walt Disney, et lui c'était un grand dramaturge. Par exemple, j'adorais la séance quand la maman de Bambi meurt. Vous connaissez cette séance? C'est une séquence magnifique. Hein, elle court dans la neige et puis Bambi crie maman, maman. Et puis il y a son père qui arrive et dit maman, Bambi, tu verras plus jamais ta mère. Eh bien, tout le monde pleure. C'est magnifiquement fait. Et c'était plutôt ça qui m'intéressait dans Walt Disney que le dessin par lui-même. C'est-à-dire, à l'époque, bon, j'imagine qu'il y a des manières plus raffinées de faire de la dramaturgie, mais certainement pas des manières plus efficaces d'en faire. Et j'ai appris beaucoup de choses dans ma jeunesse en regardant ça, parce que c'est une leçon de dramaturgie. Et c'est ce qui manque souvent dans la bande dessinée, alors peut-être pas aussi simplement dans Walt Disney, quoique, mais il manque souvent
ces notions basiques de dramaturgie aujourd'hui. Est-ce qu'on méprise ça? On dit c'est des ficelles. C'est pas des ficelles, c'est une manière intelligente de raconter une histoire. Eli että kaikki tietenkin ovat nähnyt, niin kuin Disneyhän on tosi vaikeaa päästä niin kuin eroon siitä, että kaikki on nähnyt Disney, ja vaikka niin kuin Disney ei ollut suoraan niin kuin vaikutelma, niin on erittäin monta muuta artistia, kun esimerkiksi Poncan, joka on niin kuin ottanut siitä tyyliä, ja tosi usein se on silleen, että ottaa niin kun näkee jotakin, joku muu on ottanut joltain muualta ja ottanut joltakin muualta, niin se on aika pitkä semmoinen niin kuin prosessi loppujen lopuksi. Mutta hän on aina niin kuin, tykkänyt tosi paljon Disney-elokuvissa on niin, miten ne tarinat on rakennettu ja niin kuin sitä, että niin kuin, missä itketään niin kuin niiden elokuvissa. Ja hänen mielestä niin kuin dramaattisesti on erittäin niin kuin kiinnostavaa katsoa nämä, että siis se on erittäin niin kuin helpolla, mutta suoralla tavalla niin saa ihmiset niin kuin reagoimaan johonkin asiaan, missä on niin kuin tämä tunnettu niin kuin Bambi-elokuvissa, missä Bambin äiti kuolee. Että ensinnäkin niin se näyttää niin kuin todella hienolta, mutta se on niin kuin piirretty myös silleen, että se, on, niin kuin se rakentaa todella paljon yleensä. Kun se äiti juoksee siinä lumessa ja kun hänet ammutaan ja sitten Bambin isä tulee ja sanoo hänelle, että nyt äitisi on kuollut. Et monet ihmiset sarjakuvissa eivät oikein ymmärrä, niin kuin, että tietenkin se on erittäin helppoa ja usein ihmiset sanovat, että se on klisee, mutta se on myös asia, joka toimii erittäin hyvin. Ja se on usein sellainen asia, joka puuttuu niin kuin tietyissä sarjakuvissa, että pitää olla enemmän draamaa. Tai osaa rakentaa tarinaa tietyllä tavalla, että sitä tulisi niin kuin kiinnostavammaksi. Ei tarvitse pelkää niin kuin mennä suoraan päin tietynlaisia konsepteja.